Nyt tulee todella outoa uutisointia tästä Olkata 3 kopiosta Kiinassa. Siellä on tapahtunut joku räpautuminen ihan tuliterässä uudessa reaktorissa. Katsotaan vaikka niin tämä yksikin viimeisin uutinen. Tämä on tullut 15.6. Epäilyjä herättänyt ydinvoimala Kiinassa on samantyyppinen kuin Olkata 3 kyse. Ei ole onnettomuudessa, ranskalaisyhtiö sanoo. Uutiskanava CNN uutisoi eilen maanantaina, että ranskalaisyhtiö Framatome on varoittanut. Arto Lauri, 256 Strange Olkiluoto Free. Yhdysvaltalaisviranomaisi Kiinan Guangdongin provinssissa sijaitsevasta ydinvoimalaitoksesta. Miksi varoittaa reaktoria, mikä niin sanotusti mukamassa toimii laillis? Siis mantereen toiselle puolelle. Pommi tulee. No joo. Taishanin ydinvoimalan rakentajana vuonna 2014 voimalan kaksi reaktoria alkoivat tuottaa energiaa 2018 ja 2019, siis ihan tuliteriä koneita. Kiinassa sijaitseva ydinvoimalla alueelle kerääntyneet kaasut on vapautettu hitaasti, kertoo ranskalaisenergiayhtiö EDF. Tämä on se reaktorin ominaisuus, että siellä koko ajan vapautuu näitä ionisoituneita uranin plutoniumpaloja. Tämä on ihan kylmä tosiasia. Yhtiön tiedottajan mukaan kyse oli polttoaineessa olevasta ilmenneestä ongelmasta. Ne oveli ja salakäänteitä yhdessä. Uutisoi muun muassa BBC. Siis on se ihmeellinen olkuvarossa reikä suurin piirtein, joka tavan takka niin useissa polttoainenipuissa eikä raportoida yhtikäs mitta. Tässä tehdään varoituksia Amerikka myöten. EDF-omistaja Framatome oli varoittanut melko poikkeuksellisesti, se sanotakin poikkeuksellisesti, Yhdysvaltain viranomaisia Guangdongin provinssissa sijaitsevasta Taishanin ydinvoimasta CNN uutisoi maanantaina. Taishan on maailman ensimmäinen käyttöönotettu olkiluototyyppinen EPR-reaktoritekniikka talouskertoi vuonna 2018. Voimala avattiin tuolloin alkuperäisestä aikataulusta myöhässä. Rakennusta alkoi 29. Peräti 1750 megawattin voimalaan omistavat yhdessä ranskalainen energiakonsepti EDFN sekä CGN, jotka puolestaan on Kiinan valtion omistuksessa. Siis se ranskalais omistaa sitä edelleen. Kyse ei ole onnettomuudessa, jossa reaktori ylin sulaisi. Tämä, että verrattaa näin vakavaan onnettomuuteen ihan suoraan, niin kertoi jo aika paljon tämä ongelmalaajuisesta. Näkymättömänä pysynyt tiedottaja sanoi uutistoimi AFPlle, kyse ei ole saasteista, vaan hallitusta päästöstä. Siis tämä viittaa nyt siihen, että tätä reaktoria käytetään ihan suoraviivaisesti etnisten puhdistusten tuottamisessa, ihan niin kuin Olkiluodossakin, huomakka. Säännön mukaan voimalan toiminta täyttää turvallisuusvaatimukset ja sen ympäristö on turvallinen. Päästöjä tulee, mutta kaikki vaan on turvallista. Oi taivas. Voimalla tuossa tiedottiin sunnuntain, että sen kakkosreaktori on ollut huollossa ja kytketty onnistuneesti takaisin verkon kesäkuun 10 päivä. YK-alainen kansainvälinen atomijärjestö IAEA:n asiasta yhteydessä kiinalaisen viranomaisiin. Tässä vaiheessa järjestöllä ei ole viitteitä radioaktiivisesta tapahtumasta. IAEA on tiedottanut. EDF mukaan voimalla ykkösreaktorin jäähdytysjärjestelmä oli kertynyt jalokaasuja. Kaasut kerättiin talteen ja käsitettiin säännösten mukaisesti ennen ympäristön vapauttamista. Huomakaa siis, kaasut ominaisuus on se, että ne laajenee suunnattomasti. Eli ne ei mahdu sinne tilaan, mihin ne on tarkoitettu. Ja siksi mä olen sitä ai sanonut, että kaikki kaasut ydinvoimalassa vapautetaan 3 tonnia sitä kaasuntuvaa polttoainetta vuosittain. Holtittomasti ympäristö. Ihan normaalitilanteessakin. Tässä täytyy olla kyse monta astetta vakavammasta asiasta vielä. Tai siis selvästi niin kuin vakavammasta käytännöstä poikkeavasta, niin kuin tässä sanotikin hallittu ja kaiken niin tämmöistä. Tässä täytyy olla jotakin todella synkkää taustassa, kun ei edes tiedottaja uskaa kertoa omia siis itsestään mitä. Uutistoimisto AFP mukaan kaasut olivat xenon ja krypton
Xenonia peljätti Olkiluodossakin suunnattomasti. CNN mukaan huolissa ollut reaktori kakkosreaktori AFP, eli puhuneen nimettömän tiedottajan mukaan kaasut pääsivät vuotamaan, siis pääsivät, huomakka, ei päästetty, vaan pääsivät vuotamaan, kun osa polttoainesavoista oli rappeutunut. Nyt tässä sanotaan, polttoainesavoista oli rappeutunut. Siis nyt puhutaan yhtäkkiä monikko ja just nimenomaan toiminnallinen ongelmatiikka. Ja se on tietenkin tämä, kun yli 1200 megawattiset laitokset on epävakaa palamalimitilaitoksia. Siis parissa vuodessa rapautunut siihen kuntoon, että kaasut tulee holtittomasti ulos. Se on aika kova juttu, olkoon kolmekin ajatella. Polttoainesavat ovat tiiviitä metalliputkia, joiden sisään on pakattu reaktorin polttoaineen käytetty ydinmateriaalia. Just joo. Jalokaasut ovat hyvin matalasti reaktiivisia. Koko aika yritetään maalalla lämiä öljyä lainelle. Juu, ei tässä mitään. Niitä käytetään yleisesti silloin, kun kohteessa ei haluta reaktiivisia reaktioita, kuten ydinreaktioita. Tämä on myös todella outoa. Siis ikään kuin sinne olisi pumpattu se reaktori tätä jalokaasua. Jalokaasu on niin kuin samariniumi, xenoni. Nämä on näitä neutronisiappareita. Se tarkoittaa sitä, että jossain paikassa esimerkiksi, kun neutronitiheys on se liian suureksi, niin pyritään prosessia hallinnoimaan. Tämä on todella outoa juttua, mitä tässä selitetään. Ja paljon, suurin osa tätä on kertomatta. Ranskalainen EDF kertoi eilen maanantaina pyytäneensä tapaamista kiinalaisomistaja CGN:n kanssa. Reutersin mukaan tapaamista yhtiön kesken ei ole vielä sovittu. Ei ole edes sovittu. Tässä on sitten kirjoituksia. Käsittääkseni polttoainesavojen täytteenä käytetään heliumia, eikä xenonia tai kryptonia. Xenonin ja kryptonin isotopio syntyy reaktiossa ja hallitsemattomina määrinä ne voivat olla osaltaan johtamassa vakavaan ydinonnettomuuteen, kuten esimerkiksi Tšernobylissä tapahtui. Polttoainesavojen vuodossa ei siis pitäisi vapautua kuin heliumia, joten jostakin muusta lienee kuitenkin kyse. Nämä on hyvin, hyvin vaarallisia pohdintoja. Me Petri Nykod. Radioaktiiviset jalokasvat syntyvät uranin hajoamistuotteen polttoainesavoissa sisällä. Se, että niitä vuotaa ympäristöön, tarkoittaa, että polttoainesavot eivät ole tiiviitä, että kaasua on paljon. Paljon. Todennäköisesti reaktorin laadan polttoainesavot eivät ole hyvin valmistettuja, mikä aiheuttaa hyvin myös muiden vuotojen vaaran. Kattokaa, muiden vuotojen vaara. Oikea toimintatapa olisi ajaa reaktori alas ja alkaa tarkistaa savanippuja purkaen savoja. Voisi kuukausia tai vuosi ennen kuin reaktori tuottaisi energiaa uudestaan. Jätetäisinkö tämä Suomessa tekemättä tuskin? Jätetäänkö Kiinassa kaasut taivaalle ja jatketaan kuten ennenkin ilmeisesti? Aikamoista sapiska tulee nyt ranskalaisesta Olkiluoto 3 versiosta. Ja se just nimenomaan, että reaktorissa on selvästi niin kuin tekninen toimintavirhe. Ja sehän on se, että kun se on liian iso. Se on epävalkaan palamalimitilaitos, missä pienetkin virheet kostautuu moni tuhatkertaisina. Se on se pointti. Seurataan tilannetta huolestuksen kasvaessa. Mutta kuka yllättyy? Ja kohta tätä samaa sirkusta tulee Olkiluodostakin. Tai sieltä mitään tuleeko vaijeta koko asiasta. Mutta näin, ja mennään eteenpäin.